Moi! Eilen oli Ylellä viimeinen tentti presidentinvaaleista ensimmäisen kierroksen osalta, ja kuten etukäteen lupasin, niin ajattelin käydä kaikki kysymykset läpi siitä vinkkelistä, että vastaako nämä ehdokkaat siihen nimenomaiseen kysymykseen, mitä niitä kysytään. Ja tein tämän silleen, että otin kaikki kysymykset vähän lyhennetyssä muodossa itselleni ylös, ja jaoin pisteitä niin, että 1 on täydellinen vastaus, että vastaa juuri siihen, mitä kysytään. Ja ajattelin, että annan puolikkaan semmoista, missä vastataan vaikka osittain, tai vaikka että vastauksesta tulee selkeästi selville, että mitä halutaan sanoa, mutta vaikka ei suoraan sitä kantaa sanotakaan. Ja 0 osittain, jos menee täysin ohi. Mutta siinä tentin edetessä huomasin, että siellä oli semmoisia niin rajatapauksia, niin sitten päädyin antamaan välillä 0,75 ja 0,25 tämmöisiäkin pisteitä käyttämään. Mutta kuitenkin 0–1 on asteikko. No nämä ehdokkaat sai eri määrän kysymyksiä, niin olen tehnyt silleen, että olen laskenut, että jos ne saa vaikka 7 kysymystä, niin 7 pistettä on maksimi, ja lasken, että miten monta prosenttia niistä täysistä pisteistä ne saa, niin nämä on vertailukelpoisia nämä tulokset. Siltihän nämä on hyvin subjektiivisia kyllä, se on vaan hankala välillä tulkita. Silloin joku, muun muassa Li Anderssonin vastaus, mutta oli todella hankala sanoa, että se voi olla 0 tai 1 tai 0,5 tai antaa 0,5 siitä, kun en sano oikein selvää, että liittyykö tämä nyt tähän kysymykseen oikeasti vai ei. Yksi, mikä piti jättää pois, on sitten jatkokysymykset, semmoiset, jos tai ei oikeastaan jatkokysymykset, vaan semmoiset, jos ehdokkaalta kysyy toimittaja jotain ja sitten ehdokas alkoi jotain siinä horisemaan. Ja sitten jos se toimittaja tiukkasi vielä sitä, eli että mikä on vastaus tähän, ja sitten vaikka tuli vastaus, niin jätin nämä jatkokysymykset huomioimatta kokonaan, koska kaikilta ei tiukattu niitä vastauksia, niin se olisi ehkä vähän epäreilu ollut sitten, että menin sillä linjalla, että jos ei sitä kysymykseen vastaa ekalla kerralla, jos sitä vastausta ei tule sitä oma-aloitteisesti ilman tiukkaamista, niin se on sitten 0 pistettä tai 0,5 tai miten onkaan, mutta kuitenkaan, että että jos toimittaja vielä täsmentää ja vielä tiukkaa vastausta, niin se jätetään huomioimatta täysin. Mutta jos tulee jatkokysymys johonkin ihan toinen kysymys, että mitä sitten, jos olisi tämmöinen ja tämmöinen tilanne vaikka, niin sen käsittelin taas ihan omana kysymyksenä, että se hyväksyttiin kyllä pisteisiin mukaan. Sitten kun ehdokkaat kyselivät toisiltaan kysymyksiä, niin ne jätin kokonaan pois, eli vaan toimittajan esittämät kysymykset. Ja välillä siinä keskustelussa oli vähän epäselvää, kun oli joku iso kysymys, joku kommentoi siihen, sitten annettiin muiden kommentoida sen jälkeen, niin ne alkoi kommentoimaan sitä edellisen vastaajan kommenttia. Ne ei vastannut enää siihen alkuperäisiin kysymyksiin, ja välillä oli hankalaa sanoa, että onko tämä nyt vastaus siihen kysymykseen vai mikä tämä on. Ja välillähän Harkkimohan nostikin sillä esille, että mikä tässä oli se kysymys ylipäätään, ja mihin hänen pitää vastata. Ja siihen muuten toimittaja sanoi, että saat kommentoida tätä edellistä puheenvuoroa, eli ei tarvitse vastata kysymykseen. Joten tämmöiset kommentit jätettiin kokonaan pois. Haastava juttu oli tehdä, ja täytyy sanoa, että kun näitä pisteitä merkkailin tähän itselleni ylös aina, että paljon näitä mistäkin tulee, niin ei ollut mitään hajua sen tentin aikana, että kukahan näistä saisi eniten pisteitä. Se oli sen verran tasaista. Selkeästi yksi erottu sieltä, mikä oli umpisurkea, mutta tuntui, että muut oli aika tasaisia sitten. Eli aletaanpa käymään huonoimmuusjärjestyksessä näitä läpi. Eli nyt puhutaan prosenteista, monta prosenttia saivat täysistä pisteistä. Huonoin tulos, Mika Aaltola, 14%. Aivan umpisurkea tulos, siis alle aivan kaiken arvostelun. Ei yhtään täyttä vastausta, missä olisi vastannut täysin kysymykseen. Ja otetaan esimerkkinä vaikka tämmöinen, kun puhuttiin hallituksen leikkauksista, niin tämä toimittaja kysyi, että valtiovarainministeriö on linjannut tai jossain raportissa luki, että näistä leikkauksista, että ihmiset reagoi taloudellisiin kannustimiin. Ja tästä kysyttiin, että uskotko sinä tähän Mika Aaltola? Eli uskooko Mika Aaltola, että ihmiset reagoi taloudellisiin kannustimiin, oli kysymys. Ja Aaltolan vastaus oli tämä, ja luen tämän ihan sanatarkasti. Joo, luin nuo raportit ja kiinnitin huomiota siihen. Me ollaan reilu yhteiskunta ja se on aina perustunut sille ajatukselle, että täällä on aina tarvittu härän hetkellä kaikkia. Eli ihmisten pitäminen yhtenäisenä, eli ihmisten maanpuolustustahtoa, sitä on vaalittu myös sitä kautta, että sitä hyvinvointia on jaettu eri yhteiskuntaluokille, mutta myös tasaisesti eri puolille maata. Ja nyt tässä geopoliittisessa tilanteessa en näe sitä oikea-aikaisuutta tässä mielessä järkevänä, sillä nyt toimittaja keskeyttää, että leikkauksia siis, ja Aaltola vastaa kyllä, uhka on kasvamaan päin. Pitäisi jaksottaa paljon pidemmälle ajalle ja niistä pitäisi valita jonkunlainen sopu tässä maassa. Tämä päivän poliittinen keskustelu, mitä tästä nyt käydään, ei ota huomioon niitä isoja trendejä. Pitäisi katsoa nurkan taakse.
Eli tässä on esimerkiksi nämä turvallisuusmarkkinat iso mahdollisuus Suomelle. Meidän täytyy siihen tarttua. Jos emme tartu ja saamme tätä maata vielä köyhdytettyä ja riiteleväksi, niin silloin maariski kasvaa ja meillä ei ole varaa siihen infrastruktuuriin, puolustusmenojen korotuksiin, kun sitä tarvittaisiin. Eli tämä kokonaisuuden ajattelu, se on erityisesti presidentin rooli. Hän on ulko-, turvallisuus- ja puolustuspolitiikan varjelija ja sen äänen tuominen tähän keskusteluun, ettei se pääse ryöpsähtämään siihen, että Suomessa vaan katsotaan taloutta, vaan täällä katsotaan tätä taloutta strategisesti, pitkäjänteisesti. Siis tämä oli vastaus siihen, että reagoiko ihmiset kannustimiin. Tässä alettiin tästä leikkauksista ja leikkauksia selvästi vähän kritisoitiin ja pitäisi jotenkin olla sopuja pidemmällä tähtäimellä. Mutta ei tämä liittynyt mitenkään siihen, että reagoiko ihmiset taloudellisiin kannustimiin. Ja strategiakin saatiin mainittua sitten toiseksi viimeisenä sanana tässä vielä. Mutta aivan uskomaton vastaus. Ja kun nämä vastaukset muutenkin, niin no puolikkaan pisteen annoin esimerkiksi, kun kysyttiin tästä pushbackista rajalla, pitäisikö rajalla työntää näitä pakolaisia takaisin tai mitä ne onkaan, niin siihen, en tiedä, onko tästäkin puoli pistettä liikaa, mutta siinä se niin Aaltola sanoi, että ei pidä alistua Venäjän tahtoon muun muassa, ja sanoi, että aitaa pitää rakentaa. Niin en nyt tiedä, onko puoli pistettä liikaa tuostakin. Ei sen suoraan sanonut, pitääkö pushbackia käyttää. Nyt kun tätä miettii, niin tuntuu, että ehkä tuo puoli pistettäkin on liikaa, kun siitä ei tule vastausta siihen asiaan. Ja ehkä Aaltolan paras vastaus, mikä sekin oli huono, kun kysyttiin lopussa, että yksi konkreettinen keino rasismia vastaan, mitä presidentti voi tehdä. Ja se oli asian esille tuominen, kuuntelu ja kohtaaminen. Siis kysyttiin yhtä asiaa, niin onko tämä joku yksi kokonaisuus vai onko tässä 3 eri asiaa? Asian esille tuominen, kuuntelu ja kohtaaminen. No me annoin sitäkin puolikkaan pisteen. Mutta joo, tämähän on vähän tämä Aaltolan puhe tällaista ikään kuin joku Gallup-johtaja, että haluaa, että ei sano mitään, että haluaa suojella, että kannatus ei laske. Mutta Aaltola oikeastaan ei kannata huolehtia, kun kannatus on sen verran vakaalla pohjalla, että se ainakaan tuosta Ylen Gallupin perusteella, niin yli 3 prosenttiyksikköä se enää ei voi laskea. Niin ei kannata ehkä sen suhteen varmistella. Mutta joo, täysin surkea suoritus. En ymmärrä, kuka tätä Urpoa voi äänestää. Muuten en ota tässä kantaa näihin, mutta tähän pitää ottaa kantaa kyllä tähän äänestykseen. Eli Aaltolan prosentti oli 14% täysistä pisteistä, ja seuraavalla on sitten 50%, tässä on aika iso gappi tulee seuraavaan, ja se on Alexander Stubb. No täydet pisteet tuosta pushback-kysymyksestä, siihen vastasi sitä kyllä, koska Venäjä käyttää ihmisiä aseena. No sitten semmoinen esim. Helppokin kysymys, mikä jää kuitenkin vastaamatta. Lopussa kysyttiin, että sananvapaudesta, että mitä Suomessa saa ja mitä ei saa sanoa. Tähän piti vastata. Niin Stubb määritteli, että mitä sananvapaus on, että tarkoittaa ylipäätään, että saa sanoa, puhuu median vapaudesta, että siihen liittyy myös vastuu ja kertoo, mitä se merkitsee hänelle. No ei kysytty, että mitä on sananvapaus tai että mitä sananvapaus merkitsee hänelle, vaan kysyttiin, että mitä saa ja mitä ei saa sanoa. Tähän ei vastannut. Tästä olisi helppoja pisteitä ollut saatavilla, mutta ei tullut. Myös leikkauksiin liittyvät kysymykset Stubb jätti vastaamatta, mikä ehkä on strategisesti erittäin viisas veto tietysti. Ja totta kai Gallup-johtaja varmaan keskimäärin vastaa vähemmän kysymyksiin kuin muut. Jep, eli Stubb oli 50 pistettä. Sitten mennään kolmanneksi viimeinen sija, eli montas näitä onko se sitten niin kuin 6. ja 7. sija kaikista. Pekka Haavisto, 61%. No Haavistosta se plussa voidaan antaa, ei oikein muuta erikoista sanottavaa kuin, että antoi tämän yhden tentin parhaimmista vastauksista, että yleensä ne aina halusi vastata vähän asian sivusta ja kertoa jotain muutakin siinä samalla, mutta Haavisto vastasi täydellisesti kysymykseen eikä mennyt mihinkään muihin aiheisiin. Eli se oli tämä lakkoasia, että mitä presidentti voisi tehdä tässä lakkotilanteessa, kun lakko häämöttää. Nyt sanoi, että voisi harrastaa hiljaista diplomatiaa, tehdä julkisen vetoomuksen ja neuvoa hallitusta, että ei oteta selkävoittoja, vaan neuvottelujen kautta. Niin tässä vastattiin täydellisesti kysymykseen, ei ottamatta siis kantaa, onko nämä mitään oikeita vastauksia, mutta siihen mitä kysyttiin, niin siihen vastattiin. Tämä oli tentin paras vastaus, että pysyttiin täysin aiheessa. Sitten 1 pykälä ylöspäin. Jussi Halla-aho, 65%. No minulla ei ole Halla-ahosta jäänyt oikein mitään muuta mieleen tai mitään erikoista suuntaan eikä toiseen. Siitäkin jää yksi erittäin helppo pisteen puolikas saamatta, kun kysyttiin, että onko virhe, että kehitysyhteistyöstä leikataan näin paljon. Niin Halla-aho sanoi siihen, että ennemmin ulkomailta leikataan kuin Suomesta. No selkeästi Halla-aho tarkoitti, että se ei ole virhe, että siitä pitääkin leikata ja kaikki tietää, että Halla-ahon kannat on siihen suuntaan, että niitä sieltä pitää leikata, mutta
Minä en voinut tällä minun pisteytyksellä, en voinut täysiä pisteitä antaa, kun hän ei sanonut, että ei ole virhe, vaan perusteli vain, että ennemmin ulkomaita kuin Suomesta. Niin näillä pisteytyksillä valitettavasti sitä ei täyttä pistettä ei tule. Sitten Sari Essayah. No Essayahista ei jäänyt, kyllä otti vähän Anderssonin kanssa yhteen, mutta se nyt ei liity tähän asiaan mitenkään. Eli ei jäänyt oikein mitään kerrottavaa. 71% oli pisteet. Mennään siitä suoraan eteenpäin. Harkimolle tuli muuten vähiten vaan kysymyksiä. Sai vaan 1, 2, 3, 4, 5, 6 kysymystä, kun parhaimmat sai 10, mihin ne pääsi vastaamaan. Harkimollekin 71%, ei mitään muuta kerrottavaa. Sitten kolmannelle sijalle Li Andersson 72%, ja Anderssonille kävi vähän samaa kuin Halla-aholle, että jäi yksi helppo puolikas piste saamatta, ja se on tämä just sama kysymys, että onko oikein, että onko virhe, että kehitysyhteistyöstä leikataan näin paljon. Niin Andersson perusteli, että leikkaukset osuu tärkeisiin kohteisiin, Suomi signaloi nyt väärin, ja siitä tulee mainehaittaa ja näin poispäin. Eli selkeästi se oli hänen mielestä virhe, mutta kun ei sanonut sitä suoraan, että tämä on virhe, niin en voi antaa täyttä pistettä. Ja aika jännä, kun tämäkin on niin helppo ja tämä sopii puolueen agendaan ja kaikkeen, niin luulisin, että tuommoisia selkeitä juttuja kannattaa korostaa. Voihan olla, ihmisethän kuuntelee näitä tenttejä hyvinkin sivukorvalla ja näin, niin kannattaisi joku vaikka jääkaapilla käymässä, niin kannattaisi sanoa ääneen, että kehitysyhteistyössä leikkaaminen on virhe. Se saattaisi jollekin jäädä se lause vaikka edes korvien väliin. Minullakin on tuttavia, mitkä ei tiedä edes mitkä on oikeisto ja mitkä vasemmistopuolueita, niin ei välttämättä kaikki tiedä, että mikä on Li Anderssonin kanta vaikka kehitysapuun. Niin kyllä näitä kannattaisi mun mielestä toistella ilman muuta. Että strategisestikin aika, en tiedä iso virhe, mutta strateginen virhe olematta toistamatta sitä ääneen, sitä ilmiselvää vastausta. Tai sanomatta ääneen. Muuten pitää sanoa, että Andersson oli erittäin terävänä, niin kuin on tenteissä aina, todella lahjakas näissä. Usein vastasi siihen kysymykseen ja sitten vei keskustelua vaikka hallituskritiikkiin. Ja ylipäätään eihän Li Andersson käy mikään presidentinvaalikampanjaa, sehän on hakemassa itselleen ja puolueelleen ylipäätään kannatusta. Ja sen takia nämä kysymykset, mitä tässä puhuttiinkin, niin oli monesti kuin syöttö lapaan, kun se pääsi kritisoimaan hallituksen toimintaa, niin ne oli siinä mielessä käytti kyllä paikat erittäin hyvin hyödyksi. Jeps. Sijalle 2. Olli Rehn, 78%. Ei jäänyt paljon Rehnistä mieleen niin kuin hyvässä tai pahassa, että piti ihan kaivella näitä muistiinpanoja. Että veti hyvin asiallisesti tentin, niin kuin on vähän harmaa kaveri ehkä onkin ja asiallinen on, niin ei jäänyt paljon silleen mitään mieleen, mutta hyvä asiallinen esiintyminen tosiaan vastasi hyvin kysymyksiä ainakin tämän minun pisteytyksen mukaan. Ainut, mistä tuli 0 Rehnille, eli ei saanut täysiä, tai ei saanut yhtään pistettä, eli veti täysin ohi. Että se oli kanssa tämä sama, että onko virhe, että kehitysyhteistyöstä leikataan näin paljon. Niin Rehn alkoi puhumaan, että hän kohdentaisi uusiksi. Eli nyt en muista itsekään, että oliko näitä leikkaukset kehitysyhteistyöstä vai leikkaukset jonnekin muualle vai miten, mutta ei oikein ottanut nyt kantaa, että onko se virhe vai ei, mutta että se määrä, hän kohdentaisi uusiksi kyllä, mutta että onko se määrä mitä kysyttiin, niin se meni ohi. Ja sitten tentin kärkeä 79% tuloksella Jutta Urpilainen. Tosi hyvä suoritus siinä mielessä, että ei yhtään nollaa. Ei yhtään nollaa tosiaan. Että kaikkiin kysymyksiin antoi vähintään puolen pisteen veroisen vastauksen. Hyvä ärhäkkä esiintyminen, niin kuin pitää tässä vaiheessa vaaleja ollakin. Toki vaalit on hävitty jo Urpilaisen osalta, mutta siellä varmaan nyt jännetä, että voittaako ne Anderssonin vai ei. Ja valitettavasti tämäkään ei liity nyt tähän aiheeseen, mutta luulen, että ikävä homma, kun Andersson oli myös tentin onnistujia, että molemmat onnistu, niin siinä ehkä ei revitä eroa kuitenkaan Anderssonin tällä onnistumisella. Niin siinä mielessä vähän ei ehkä sattunut parhaaseen paikkaan tämä onnistuminen, mutta teki varmasti parhaansa. Jeps, eli 3 kärki Urpilainen, Rehn, Andersson ja hyvin tasasta, että yli 70 pisteeseen niin pääsi 5 ehokasta. Ja tällä tavalla mielenkiintoinen homma, mutta aika työläs tämmöinen kyllä seurata ja hirveästi jo sitä subjektiivista arviointia tässä, että milloin vastaa kysymyksiä ja milloin ei. Tää oli tämmönen. Kiitoksia.